Muistan, että me pelattiin kotikisat sillä Olympiastadionilla. Ja sieltä ehkä paras muisto on se, just se fiilis ennen sitä ekaa peliä. Että siinä oli ihan hirveä lataus päällä. Niin me oltiin odotettu tosi paljon, että ne kisat alkaa ja sitten on se avauspeli, se oli Tanskaa vastaan. Ja muistan sen energiamäärän, mikä meissä oli. Et mä en itse ollut edes avauksessa, mutta musta tuntui, että mä voisin juosta maratonia. Ja oli niinku ihan huikea fiilis. Ja, siis koko joukkue oli niin innoissaan. Ja sitten me voitettiin se peli ja siellä oli paljon katsojia varmaan, mitä siellä oli, yli 16 000. Niin se oli ehkä se paras muisto. No tosiaan olen pelannut yhden maaottelun 2013 ennen IM-kisoja Olympiastadionilla ja tosi hyvät ja lämpimät muistot on kyllä sieltä. No ensinnäkin sen fiiliksen, koska yleisö oli aika paljon paikalla ja se antoi tosi paljon energiaa meille siellä kentällä. Ja tietysti sitten kaksi maalia siihen päälle, niin totta kai oli ihan mahtavaa. Olympiastadionilta on tosi hyviä muistoja. 2009 vuoden EM-kisat muun muassa sekä sitten uuden Olympiastadionin avausottelu HIK:n kanssa PK35 Helsinkiä vastaan. On kyllä lämpimiä ja vauhdikkaita muistoja. Arvoisensa kenttä kyllä ja helmarit kuuluu ehdottomasti Suomen tai no Helsingin Olympiastadionille, niin ihan mahtava juttu ja Nurmi on tunnetusti hyvässä kunnossa, niin ei voi muuta odottaa kuin huikeeta iltaa. Sitten me muisteltiin tuossa Linda Sellströmin kanssa, jos mennään ajassa tästä päivästä 14 vuotta taaksepäin, niin jos me oikein muistetaan, niin että Linda olisi tehnyt Olympiastadionille ekan maajoukkueen maalin ja että mä olisin ollut ekaa kertaa avauksessa, just kun pelattiin Olympiastadionille Skotlantiin vastaan 2007. No ihan mahtavaa kyllä päästä sinne vihdoin ja viimein. Niin kuin sanoit, viime kerrasta on tosi paljon aikaa ja tietysti mä toivon, että tulee paljon yleisöä paikalle ja antaa sitä lisäenergiaa meille. Ja tietysti mahtavaa nähdä, että miltä siellä Olympiastadionilla myös näyttää. Tosi innoissaan menossa takaisin Olympiastadionille. Että kiva nähdä nyt, kun se on kunnostettu, että millainen se on. Ja muutenkin palata sinne, se on jotenkin aika maaginen paikka pelata ja semmoinen symbolinen, niin todella innoissaan.